tervehdys ja tervetuloa tänne sateiseen Helsinkiin, jossa on tänä aamuna pikkuisia ruuhkia junien pistelakon vuoksi. Tänä aamuna veturimies ei heiluta, mutta mihin se etätyösuositus pääsi unohtumaan juuri nyt, kun sille olisi ollut tarvetta. Muistatteko sellaisen kaukaisen maan kuin Kiina, jolla ehkä oli jotakin tekemistä tämän koronaviruksen kanssa joskus muinoin? Nyt nimittäin pääsi käymään niin, että eilen Suomi ohitti Kiinan koronatartuntojen kokonaisluvussa, kumpaisellakin on kasassa vähän yli 90 000 koronatartuntaa. Ja Suomi kyllä menee tässä nyt menojaan, sillä Kiinassa todettiin eilen 24 uutta tartuntaa ja Suomessa 10-kertainen määrä, joten ei tämä tilanne taida enää tästä kovin äkkiä kääntyä nurinpäin. Ja nyt kun puhutaan kesän tulosta ja Suomen avaamisesta, niin tasan vuosi sitten Suomessa todettiin 44 uutta koronatartuntaa päivässä, joten on meillä tässä vielä pikkusen tekemistä. Siinä mielessä tilanne on mennyt kyllä hullunkuriseksi, että nyt kun hallituspuolueiden kansanedustajat ja jopa ministerit ja itse THL Mika Salminen ihmettelevät sitä, että miksi kulttuuri- ja urheilutapahtumat eivät vähitellen aukea, niin panee kysymään, että kuka tätä maata oikein hallitsee? Nyt esimerkiksi viikko sitten Englannin kapin jalkapallon loppuottelussa Lontoon Wembleyllä oli 20 000 katsojaa, kun taas jalkapallon Suomen kapin loppuottelussa Helsingin Olympiastadionilla oli 6 katsojaa, joten onhan tässä vissiin pikkuinen epäsuhta, varsinkin kun niiden jalkapallostadionien viereiset terassit ovat ainakin aurinkoisella kelillä ihan täynnä. Et voisiko tässä nyt ajatella esimerkiksi sellaista kompromissia, että avattaisiin edes niiden futiskenttien kaljakatsomot? Esimerkiksi koronaministeri Krista Kiurun kotikaupungissa Porissa, jossa ollaan tämän epidemian perustasolla, Työväen urheiluliittoon kuuluva Musan Salama saa ottaa lauantain otteluunsa peräti 20 katsojaa. Ja siellä onkin kehitetty tämmöinen markkinointi-idea, että ottelua myydään nimellä eksklusiivinen futistapahtuma by Avi. Otteluun nimittäin myydään satasella all-inclusive-lippuja, joka tämä lippu sisältää kaiken mahdollisen sapuskat, kahvit, makkarat ja kaljat, et satkulla peliin. Noin niin kuin stadikalle, jonka mahtuu 10 000 ihmistä parhaimmillaan, niin 20 pääsee. Ihan hyvä niin. Television vaalitenttejä seuratessa on tullut sellainen ajatus, että sosiaalisessa mediassa näyttää kehittyneen tapa, että kehutaan se oma ja haukutaan kaikki muut. Tämä on tietysti varsin ikävää luettavaa, mutta onneksi tässä nyt on muutakin elämää kuin vaalit jääkiekkokisoissa, euroviisuissa ja jalkapallon Euroopan mestaruuskisoissa. Riittää varmaan se omien kehuminen, että kaikkia muita ei tarvitse lytätä toivon mukaan ihan maan rakoon. Yksi vaalitentti asia tuli mieleen, että nyt kun taas keskusteltiin sitä, että mitä kouluissa saa oikein laulaa, kun koulut päättyvät. No, itse en ainakaan muista muuta koulusta kuin sen, että viimeisenä koulupäivänä laulettiin se Alice Cooperin Schools Out Forever. Pysykää turvassa.